Olen Ruohosen Pasi, toimitusjohtajana OnSpot Mediassa, ja OnSpot Media tekee yrityksenä ääntä ja kuvaa pääsääntöisesti business for business ajatuksella. Laskurahoitusratkaisu tuli eteen siinä kohtaa, kun työvaiheita on monia, on esituotanto, tuotanto, jälkituotanto. Ja tuotannossa saattaa olla mukana paljonkin ihmisiä ja lasku on aika iso. Ja meille tietysti on hirveän tärkeää se, että palkat pitää maksaa, kulut pitää maksaa, mutta se käy niin yleensä, että ei kukaan firma maksa seuraavalla viikolla laskujaan, vaan niissä saattaa olla eräpäivä 45 päivän päästä. Niin tässä kohtaa VS Financen laskurahoitus on ihan täydellinen kumppani. Mä oon Mikael Pirnes, mä vastaan myynnistä ja taloushallinnosta OnSpot Medialla. Siinä vaiheessa, kun alettiin etsimään laskurahoituspartneria, VS Finance erottui joukosta välittömästi. Heiltä oltiin aktiivisesti yhteydessä ja aidosti kiinnostuneita meidän liiketoiminnasta ja millä tavalla he voisivat parhaiten tukea meidän toimintaa. Rahoitusprosessi eteni erittäin nopeasti. Tiistaina oltiin VS Financeen yhteydessä ja perjantaina oli nimet paperissa ja ensimmäinen lasku sisällä. Laskurahoitus auttaa siihen, että kassa kiertää, ja kassan kierto on yksinkertaisesti yrittäjän elinehto. Ja mulle tietysti niin kuin toimitusjohtajan roolissa on tosi tärkeää se, että VS Financen kautta tulee raportointi joka asiasta, jolloin meillä on todella helppo niin kuin edetä kvartaali kvartaalilta eteenpäin. Ennustettavuus on todella helppoa. Näin taloushallinnon näkökulmasta heidän järjestelmä on hyvin yksinkertainen, joka helpottaa huomattavasti meidän toimintaa. Meidän asiakkaat on suhteellisen isoja toimijoita, jolloin perintää ei onneksi olla jouduttu käyttämään. Mikäli se aika tulee meillä vastaan, se on upeaa, että VS Financella on myös tämä puoli hanskassa ja pystytään se ulkoistamaan heille. VS Financen laskurahoitus on mahdollista ja se antaa meille mahdollisuuden olla luovia eikä pyöriä rahaa ympärillä koko aika ja miettiä, että mistä se tulee kotiin. VS Finance hoitaa sen puolen. Tutustu laskurahoituksemme osoitteessa vsfinance.fi. VS Finance. Apuna yrityksesi arjessa.